Tänään tuodaan pieni vivahde suomalaista ruokakulttuuria meksikolaisen ruokaan. Mä teen teille nacho pellin suomalaisesta varrasleivästä. Mulla on paitsi tuossa jauhelihan, minkä mä maustan nyt paprikajauheella, suolalla, pippurilla ja sitten päästään tuon leivän kimppuun. Niin kuin tiedetään, niin nachothan valmistetaan monesti just maissijauhosta. Nyt tässä on tämmöiseen aitoon suomalaiseen hapaan juureen leivottu ruisvarras. Ja tää oikeastaan toimii nyt vähän samalla tavalla kuin nachot, eli rapeata leipää ja tähän päälle kun tulee kohta paistettua jauhelihaa, tomaattikastiketta, paprikaa, sipulia, juustoa, niin toimii ihan loistavasti. Nyt on kaikki täytteet päällä ja mä laitan tän uuniin, 225 asteinen uuni ja noin 10 minuuttia niin, että toi juusto saa kauniin rapeen pinnan. Ja sillä aikaa mä valmistan tommosen vielä pienen salsan, siihen tulee tomaattia, sitten maissia, lehtipersiliaa, voit myös käyttää korianteria jos haluat. Ja nää naputellaan pieniksi paloiksi ja sekoitellaan ja vähän limemehulla sitten kostutellaan. Erittäin rapea natsopelti tuli nyt uunista, antaisin ihan hetken tuossa jäähtyä. Sitten tässä on tämmönen salsa, maissi, avokaado, tomaatti, lehtipersiliä ja sitten vähän vielä tuosta ranskan kermaa kyytipojaksi. Niin eiköhän täällä kokonaisuudella taas saada patsa täyteen. Moikka!